Lähdetään vähän alaspäin, koska vauhti alkaa kiihtyä. Selvi. Joo. Sitten on taas tää tämmönen pororitilä. Joo, ei pöllömpi näkymä. Putkesta pullahettiin tämmöiseen maisemaan. Tää kelpaa katsella. Tuolla on joku puro vielä menee täällä vierellä. Joo, täällä on uutta hienoa tietä myös. Tää kelpaa turistin ajella. Toivottavasti tarttuu kameraakin oikein. Makeata näyttää. No, tätä rantaa pitäisi vielä hetken aikaa pöristellä. Päästään perille. Eiköhän tässä me. Jaa, me mennäänkin tosta näköjään läpi. Edellisen tunnelin jälkeen on menty useammat tunnelta läpi ja väistelty kymmeniä poroja. Niitä on paljon ja niin on jo pieniä kasvoja. Juu, ja sitten ne poukkoli ihan mihin sattuu. Tää on nätin näköinen pieni reikä tossa kallion rinteessä. Sanottiinko siinä, että fog in tunnel, että olisi niin kuin sumua tunnelissa? Sehän se kuulostaakin jännittävältä. Melkein 7 kilsaa. No niin. Ja tässä oli siis, niin kuin, oliko se nousua vai laskua? Niin vähän se oli. Ilmeisesti lasku. Mielenkiintoista. Paranee liian kovaa ehkä mennä tää. Tarvitellaan vähän vaihteella. Tämä tunneli se ei kyllä viittisi millään menettää jarroja. Täällä on tosiaan jotain tämmöset sumuu. Pakko vaihtaa kyllä tota kolmosta sisään. En tiedä, huutaa kyllä ihan hullun. Tää nelonen ja jarrutellaan välillä varovasti. Kanaali tukkee tää ja edessä on hyvä väli tonne. Niin menee aika kova. Niin se menee. Mut mennään niinku tosi paljon alaspäin, eikä me kuitenkaan äsken oltu niinku hirveesti merenpinnalla. Eli mehän mennään nyt sit tosiaan varmaan meren alta tonne. Siitähän tää karttakin näyttää itse asiassa. No joo, eli mä luulen, että siinä on pitkä silta. Mm. Jos me ollaan menossa Nordkappiin, mikä olisi manner Euroopan pohjoisin piste, niin onko se kiinni edes mantereessa? Ei. Me mennään tunnelia. Se on toisesta kohtaa kiinni.
Ei. Tää on saari. Tää on huijaus. Niin, että miten määritellään, mikä on Manner-Eurooppaa, eli jos ei sinne pääse niinku... No mut... Se on varmaan tää viereinen. Mistä sit? Niin olis niinku... Manner. Niin, mut joku on keksinyt, että se olisi tässä saaressa sit kuitenkin se. Mielenkiintoista. Paiskahtaa ne vähän huijaukselle. Ellei. Niin no ei se osaa näyttää sitä, se vaan arvioi sen. Ollaan meren alla. Wow, eikö se hienoa näkökulmaa? Joo, näen. Tuo on hyvä. Mä oisin. Aha. Olespäin vaan menee koko ajan. Nyt me mennään tänne ylöspäin kohta. Kohta, ei vie. Mutta eihän toi Google Maps siis tiedä tasan tarkkaan missä me ollaan, että sehän vaan niinku heittää kuin arvio. Koska ei täältä mitään satelliitteja saa. Joo, mutta ollaan silti. No ollaan, ollaan. No niin. Nyt kivutaan ylöspäin. Joo. Kohta pitää vaihtaa pienempi vaihto sen takia, ettei jaksa enää mennä. Et jos menis jarrut siinä alamäessä, niin ei muuta kuin pitäis vaan ratista kiinni ja suoran linjan, niin kyllä tänne ylämäkeistä pysähtyis. Olisi ehkä olla hurjaa kyytiä, mutta... Mutta ei mitään hätää. Sen verran tosiaan tulee kosteutta kai tuosta merestä, että tai varmaan siis niin kuin lämpötilan takia, niin tota, tulee tämmöstä sumua. No onneksi ei mitään kauhean tiheä. Ei, mutta jännä ilmiö kuitenkin. Tää vaan jyrkkenee. Niin. Tuu painaa kaasua entistä enemmän. Kilometri jäljellä, 6 takana. Kääntyy siihen malliin, että ollaan varmaan kohta ulkona. Korvissa taas tuntuu. Sieltähän me putkahdetaan. No niin, me ollaan täysin saarella. Siellä tulee auto perässä. Tai jotain tuossa pemarissa. Piti varmaan vähän kokeilla, miten kaikuu tunnelissa. No on tää vielä sit siltakin. Repalainen tuulipussi.
Ah, täällä ei nää poroja. Eiköhän näitä kohta tiellä on, jos niitä täällä on. 45 kilsaa olisi vielä. Nyt on varmaan niinku sellainen pimein hetki. Mulle, että tää niinku alkaa tästä vaan valkenemaan. Niin, ja vähän pilviä toi. Niin. No on kyllä. Täällä saarella kuitenkin sitten on. Tää taas ei ole sitä työllä. Pikkasen kyllä kuumottaa nää nousut ja laskut. Ei ehkä tässä kohtaa just. Mietin jo paluumatkaa, että tuolla kanssa tultiin jyrkkää mäkeä ylös. On myös aika jyrkkäät alas. Joo, ehdottiin, että mä voin ajaa alas. Niin. En mä tiedä, onko se nyt hyvä aika alkaa harjoittelemaan tämän auton ajaminen. Jos normaalisti ajaa automaattivaihteisella autolla. En mä niin. Kyllä, jotain reittiä. Tietysti suurinta osaa varmaan naurattaa, mutta jos kärsii jonkunlaista korkean paikan kammosta, niin sille ei oikein voi mitään. Ain't got nobody, so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of height. I used to spend time with all my friends, but who's gonna... Mut kyl mä sanoin, että joka tänne fillarilla veivaa itsensä, niin on kyllä aika moni. Yks pyöräilijä tuli, mutta sieltä tilauksesta kuulen. Kyllä semmosia. Mitä 8% niin kuin nousua oli? Nyt täällä sataa tämmöstä pihkusadetta ja 3,5 astetta. Että... No. Kylmät väreet maat. Jokainen valitsee kulkupelinsä, mutta... Mutta oliko se niin, että jos tulee fillarilla tänne Nordkappiin, niin pääsee... Ilmaiseksi sinne. Joo. No ei varmaan ihan jonossa ole kyllä niitä fillaroitsijoita. Tai tuli myös, että kävelee. Niin, melkein itse ehkä käveli sinne ennen. Niin, riippuu kautta. Niin. Mistä asti olet kävellyt? Niin, mutta siis näitä mäkiä, niin... No ehkä toki alaspäin sitten, mutta... Kiva, se on aika hirvittävää touhua fillarilla, että... Kyllä ne kuluu ne jarrut fillaristakin. Nyt onkin jännittävää. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of height. Ajattelin, että on kiva lentää dronella nyt, kun ei tuule niin kovasti. Kun ei onnistunut nyt, ei onnistunut siellä Pyhänattasella. Eikä onnistunut Pykejässä, kun tuuli kummaskin paikkaan niin hirveesti. Tää nyt sit sataa viettä. No, mutta pitää... Tää mennä ohi. Joo, ja pitää toivoa, että huomenna sitten ei olisi kumpaakaan. Tässä meidän kääntyy. No joo, pitää.
nyt saavuttaa sitten Nordkappiin ja täällä on kyllä autoja aika kova. Tai sitten Jokkoma on iso kenttä. Tässä oli joku jippo, että tulee myöhään, että tulee maksaa. Eikö tää parkki ei tule maksaa mitään, mutta sitten pitää olla parkkitiketti huomenna päivällä. Eli tää oli, oliko tää nyt peräti yhteen asti yöllä auki tää, että sais sen tiketin ja sit huomenna yhä pois. Aha. Ihan oikein muistin. No ei tää nyt alkaa ketään täällä olla. No ei oo. On kello on jo 25:01. No, huomenna pitää ostaa tuosta. Joku ostaa sen osiolipun tai mikä tää nyt onkaan tää. Ja sitten saa sit sen parkin, parkkilapun samalla mikä pitää olla näin. No mutta se... Täällä on näitä fillarioita sieltä. Voi apua, mä oon jotenkin ihan järkyttynyt. Mennäänkö nyt tosta tonne sitten? Joo, joo. Ei mun eteenkään päin päästä. No, ei, vaan. Tänne on mennä. Joo, no joo. No, tässä on kuule vessa. Tota. Mitä tää niinku kannattais laittaa? Tässä olisi aika tälle tasasta. Tota. Monessa rivissä tää oikein on täällä. Ainakin kolmessa. Pohjoisen kohta vierestä ja turistin paikka onkin sen tässä.
Se pohjoisin on. All the crashing sound of the breaking waves down here. Now I've been sitting here most of the day. Don't know why it's so hard to tear myself away. I can almost hear the ocean talking to me. What are you waiting for? When life is an open door, it will never get easier than this. It will never be more difficult to miss. So what are you waiting for? If life is an open door, no one in this world knows where I am. See things clearly. Now wouldn't that be nice? Dear ocean, won't you talk to me and say, what are you waiting for? When love is no niin, katsotaan miten päästään pois, kun kanssakaravaanilta yrittää motittaa meidät tänne. Me tultiin silloin yöllä ja nämä muuthan on tullut tähän nyt päivällä ympärille. On edessä ja takana. Täällä ei mitenkään merkattu näitä paikkoja. Ja nyt yrittää just paketta laittaa sen, mistä mä ajattelin ajaa pois. No niin. Mut tuolta me päästään vissiin vielä kiertämään. Tuolla on vaan tosi ikäviä kiviä, niin jos täältä viittyy, niin ajaa. Mut hyvinhän tää osaa sitten koulun antaa. Joo, mut voisin antaa kyllä sellaisen vihjeen, että ne vois jotain tikkuja laittaa vaikka, että ois jotkut rivit, kun ei tässä niinku mitään. Kaikki laittaa vähän niin. Niin. Sitten eri pituus ja yhdistelmiä, vaunuja ja autoja ja henkilöautoja välissä ja niin menee miten sattuu. Niin, mutta tuolla on nyt silleen kyllä aika väleis, että voi olla vaikea päästä pois. Mutta me päästiin. Me päästiin nyt pois ja nyt me lähdetään sitten katsomaan, miten me päästään tää tie täältä takaisin. Ja mitäs se kello on nyt? Tuo kello on 4, mutta siis oikeasti Norja aikaa 3. Kyllä. Niin. Mitäs? Tää aukesi 11, me ei ihan heti silloin oltu vielä tuolla. No, 3 tuntia ehkä sitten meni tässä. Niin. Katellessa näitä juttuja. Onhan tässä jos jaksais, niin sit vaan suoraan eteenpäin kävelemään, niin onhan siellä sitä aavaa luontoa kävellä. Niin. Epä kuinka kauan ja katella maisemia, mut aika viima, kylmä tuuli. Muutenhan on tosi hyvä sää. Joo, nyt kävikin hyvä tuuri, kun tota noin, niin ei saada mitään eikä. Eikä nyt ihan hirveästi kuitenkaan tuule. Kyllä. Ja suot nyt jotain kävelijät tulee. Täällä on siis tänään ollut joku
kilpailu, että jengi on tuot alla olevasta kylästä 35kin saa juossut tänne ylös nyppylän päälle. En tiedä, onko nämä nyt vielä niin kanssa jotain muita kuntoilijoita. Se ei tainnut kilpailu olla, mutta jonkinlainen tapahtuma. Niillä oli jotain keittoa no sitten oli tarjolla tuolla. Mutta ei tämä nyt vissiin numerolappuina ole sentään mennä. Ei, se on totta. Ei ollut numerolappuja joo. Että sieltä niitä aina välillä tuli ja joku polkupyöräilläkin. Mä tiedän, liittyykö se siihen vai oliko se vaan ihan joku oma sankari, kun polkupyöräili sinne ihan niin pöpuikulle asti kuin pääsi. Niin, siihen muistomerkin. Niin. Se haluaa ottaa siinä kuvaa sitten. Pyöränsä kanssa otti. Pyysi ottaa sitten kuvia. Mut kyllä tää kävely tulee nyt koko ajan. Mä ajattelin, että se on vähän niinku vitsit, niin, jotka tulee kävelemään, niin pääsee ilmaiseksi. Niin, tai... koko ajan näitä tulee. Mutta aikamoinen urakka on. Joo. Hänelläkin oikein tommosia kunnon lasit päässä ja pitää ollakin niin kova viima, että silmät kyllä valuu kovasti. Joo. Toivottavasti toi on vähän reunempaa toi integroidu autoajaja, kun tulee kyllä niin keskellä tietä tolla, että... Mut ei mitään, hienot maisemathan täällä on ollut. Kyllä. Et ton pohjoisemmaksi ei autolla pääse, niin tuli vähän sekin vaikka nähtyä. No, nyt kivutaan tästä sitten tänne kiven ylitte tonne, että nostetaan 300 metriä ja sitten koitetaan lasketella alaspäin. Ja eilen kyllä vähän jo katselin, että saattaa olla hieman hirvittävää alasmenoa, mutta eiköhän tästä nyt selvitä. Se oikeasti täällä on näitä kävelijöitä. No niitä on nyt sitten tasaisin välein, että väistellään sekä kävelijöitä että vastaan tulevia asunto-autoja, että... Joo. Että täällähän ei mitään pianarta ole, kuten kuvasta näkyy, niin... Ei tässä oikein muuta odottaa. Mutta tääkin herra, niin ei ole edes hattua päässä, niin kyllä on varmaan korvat jäässä. Joo. Ei kestä sen. Joo. Mut se filleroit siinä, kyllä mäkin jos olisin polkenut jostain vähän pidemmältä tänne, niin... Kyllä haluaisin muistomerkin luoda itseni ikuistaa. Joo, totta kai. Sitten on nyt moottoripyöräilijöitä niin Espanjasta. Ainakin Espanjan kilvissä oli isoja enduropyöriä. Joo, vaan se on ollut pitkä matka. Joo, kyllä. Ehkä se olisikin tämän paikan semmoinen pointti, että jos haluaisi jotain extremea, että ajaisi vaikka Gibraltarin eteläkärjestä Nordkappiin, eli Manner Euroopan halki, niin osaa se varmasti aika monen seikkailu. No, mutta oliko se tariffa Espanjassa? Ah, tariffa oli etelämpänä niin. Kyllä, joo, eli tarifasta pitäisi ajaa. Niin. Eihän se Eurooppaa enää Gibraltaria oikeastaan olekaan. No, etten Eurooppaa. No joo, mutta... Niin, mutta tarifasta tänne, niin sinne. No. Tarifahan on siellä Gibraltarin kyljessä, jos... Espanjassa. Tämä oikeasti ajattelin, että ei tänne kyllä kukaan kävele, mutta on tosi paljon näitä kävelijöitä. Joo, ja siis ne ekathan oli silloin jo pari tuntia sitten. Näitä on tullut taas koko päivän tasana virtana. Ehkä jos tänne on tulos, niin kannattaa katsella, että onko tätä tapahtunut niin samaan aikaan. Sitten tämä on ihan eri asia, tämä matkateko, kun yöllä kun tultiin, niin ei ollut liikennettä juuri ollenkaan. Täällä on pyöräilijää. Ja... Tietenkin tuo pyöräily alkoi jo tuntua järkevämmältä kuin kävelijöitä, mutta sekin on kyllä aivan ekstriimiä. Tai siinä aika pientä vaihetta saa löydä, kun näitä elämäntien on se. Toki takaisinpäin tää on niinku vähemmän nousua. Että toi on, mitä se oli? Melkein 200 metriä. No ei nyt ihan ehkä, mutta toista 100 metriä kuitenkin merenpinnasta se hiipi, minkä päällä tää muistomerkki on. Tää on jotain kuvia vai? Eikö ne varmaan jo tauolla, miksi joku jotain kävelee?
pitää välillä vähän levää. Tulee kyllä kovaa tuolla. Tulee nää tässä näin. Taisi kyllä pienemmällä autolla vähän jarrutella. Ikävä ylämäkeä hiljaa isoa olla. Katsottiin tuolla semmonen elokuva vuoden aikojen vaihtelusta tällä alueella. Niin kyllä talvella niin hyisen näköistä. Joo. Jestas sen. Oli kyllä hienosti kuvattu 15 minuutin elokuvallinen maisemapläjäys. Ehkä se esitystekniikka jätti vähän toivomisen varaa, mutta... Miten voi olla, että aina tulee auto? No näitä on aika paljon näitä kävelijöitä. Joo. No joo, mutta siis se oli ihan hieno se elokuva. Joo. Ja, mitä ne ei maksa pysäköidystä mitään? Ei tää maksa mitään tää pysäköidystä. Ei ollenkaan. Ei no niin. Joo, eli, mutta sisäänpääty sinne sisätiloihin. Et vaikka olisi mennyt pelkästään sinne lahjatavaraliikkeeseen, niin se oli sen 320 kruunua. Kyllä. Eli noin 30 euroissa. Aikuisolta. Sillä pääsi sitten niin kuin lahjatavarakauppaan ja kahvilaan ja sitten sinne näyttelytiloihin, missä oli vähän kerrottu paikan historiaa. Ja no nyt on leviä. Sitten oli tää tämmönen elokuvaesitys ja sitten oli sinne valoshow, mikä oli kyllä ehkä pikkasen väsynyt. Joo. Mä luulen, että se oli sen tilapaa tämmönen joku toissijainen tarkoitus. Kyllä. Se on ehkä jotain. Tää on muuta toimintaa yleensä. Se, että oliko tää nyt hintasen väärätty, niin siitä voidaan ajatella montaa mieltä. Niin, no sanotaan, että tuli käytyä, no ei nyt ehkä toista tarvitse käydä. Mutta ei tää nyt niinku huono ole. Niin. Mutta onhan nyt aika hintava siihen nähden, että näkee vähän luontoa. Mutta niin, ja kun tää nyt kumminkin Norjassa on luonnollisestikin hienompia, tai siis niinku maisemallisesti hienompia luontokohteita. Ei tää ehkä silleen, että jos taas jossain muualla kuin Euroopan pohjoisemmassa pisteessä, niin ehkä ei tulisi lähettyä. Nyt mun herää epäilys, että nää kävelee tosta parkkipaikalta, kun siellä on niin paljon autoja. Olisiko tässä jotain huijausta? Niin. Tää haiskahtaa. Että kävelee tuolta. Koska tästä on tosi pitkä matka vielä sinne kylään. On. Mut siis joka tapauksessa tääkin matka, mitä he kävelee. Niin no on se taas tuulessa niin aika... Kunnioitettava teko. Kyllä tossa niinku jonniaikaa saa kävellä. Mm-hmm. Joo, että tää vetäisi suoraa tietä ja ihan aukeettaisi, jos suojaa niinku missään. Ei joo. Saa kyllä tuon pikkuauton väistää tuon. No ei se mitään. Ei, bemarikuski ei nyt niinku tajunnut yhtään jarrutelmaa. Täällä on kato näin paljon näitä autoja. No, ja ihan henkilöautoja. Niin, no. Missä muualla ne olis? Mä näen tästä käydä. Tässä on muuten joku tämmönen ilmoittautumispiste, eli oh. Tää on ihan no, tää on vaan juomapiste. Tää juomapiste. Tää on mehukannu. Joo, niin. No, ja jotain hedelmiä. Mä oon niin vähän niin viininipäläinen mehukannu. No, kyllä täytyy jotkut juoksia. No, siinä on oikeesti jo. Täytyy sanoa, että multa jäisi tekemään. Joo, no, nyt ei kuvasta ei ehkä välity, mutta tässä on aika jyrkkä tää lasku. Oh. Suuren no, ruotuun tuo. Tää on jotain ultraa juoksua. Mitä tää sit on nimeltä? Mä en tiedä, joku näköistä sairautta se täytyy olla. No. No, mutta... Mikseipä sitten? Onhan sitä nyt huonompiakin harrastuksia, no, kun patikoida täällä luonnossa. Just nyt ei tuu mieleen, mutta ihan varmaan on. No. Nätti sää täältä sisätiloista katsottuna, jos sitä tuuli. Ai, tuonne sadat pitää. No niin, mä jo syytin, että on huijannut, mutta täällä... Tää on tehty, joo. Tässä on valkat eri luokkia. Niin. Vai, nää on tarpoa kyllä pitää. Koska näillä on niinku vähän parempaa varustustakin ehkä. En tiedä. Mä en nyt yhtään helpotu tätä.
autolla ajamme sitten täällä. Niin. Tavallaan vietän puolet tästä mun kaistasta ja... Hyvin reunassa kyllä. Joo. Tässä ei ole tätä pianarta niin tuolle. Tässä parvi käyvällä kuitenkin tuolla niin puolelle, mistä voisi päästä tuon Pietalle. Niin. Tuossa tulee vastaan, niin mun pitäisi kyllä aika lähellä tuota kairittaa. Täytyy kysyä, Aleksi kävelijät näkee kuitenkin, että pitää vaan kysyä. Tulee sinne moottoripyörä. Mä haluan kyllä laskea ne ohit, ettei niiden elämys mene nyt ihan pilalle. Mä ajan tuohon tähän levetykselle. Pääsisi. Joo. Koska motoristina itse kyllä niin arvostaisin sitä, että... Ja nää on just Espanjassa. Joo, ja ne näytti jalalla kiitosta. Niin. Mä olenkin aikoinaan menty Suomesta Espanjan moottoripyörällä, mutta että tulee sieltä näin pohjoiseen, niin se on aivan joo, vielä kyllä. Eri asia. Mutta sitä olin sanomassa, että mieluummin ajaa moottoripyörässä, että näkee niitä pitkälle eteenpäin, niin että näkee sen matkalauton takaseinään. Totta. Meillä ei tässä mikään hoppuu. On joku lapsenkin pistänyt kätille. No niin. Mutta se motoristi jäikin tähän näin. Niin, no voi. Tuliko sillä joku hänä? Sillä oli varmaan joku vetskäri auki ja tuli tuuli sisään. Niin. Joo. Se menet kiinni ja ottaa. Tää tarkoi alasta, ei se jaksa ylös. Paljajalo, ei nyt sentään näytti. Silloin tommoset paljasalkot. Ei, kyllä oli ihan lentänyt. Mutta... Nyt se tulee tommonen turistibussi sitten kohta. Mihinkäs mä nyt itsemme siltamme sitten, kun turistibussi tulee vastaan? Mutta se oli vähän leveämpää, olisiko täälläkin mutkassa leveämpää? Näytä siltä yhtään. Ei kyllä yhtään täällä. Voit yks kantti. Turistibussi on nyt suurattomasti leveämpi kuin me, se vaan niin näyttää ja tuntuu siltä, mutta... Tässä on tuolla puolella ihan hyvä. Joo, mä tässä hiljentelen, kun tässä on selvästi joo. Vähän leveämpi kohta. Ja... Hyvin meni. Jep, jäi jopa vähän väliin. Mutta hirvittääkö sinua? Oletko sinä yhtään tajunnut katsella? Ei mä nyt hirvitä, ei tämä ollut vielä paha. Mielestäni siinä oli siinä lähempänä, että millä oli jotenkin pahamman olonen paikka. Mä oon katsellut vaan peliä nyt vai? Niin, kato, höpötetään vaan ja näin, niin sit sua ei korkeet vaikuttaa. Tässä on toi auto, mitä tuli meidän perässä. Ei. Joo, ei toi ollut niin paha tuossa tuokkaseen, joka eilen vaikutti. Ja sitten ollaan niin lähellä sitä kylää, kun se oli se viimeinen paikka. Eiköhän se mene. Onhan huonommillakin teillä ja korkeimmissa paikoissa tullut ajettua, mutta en mitenkään nauti asiasta. Vähän mitään se motoristi sieltä sai pelit liikkeelle taas. Toivotaan sinne, missä me lasketaan se seuraava. Joo, se meidän pitää tästä nyt ensin. Se on tommonen liipikemi. No niin, sitten se pyöräilijäkin just tulee sieltä taas. Eikö tää meni? Se osas tulla sieltä ja luki ehkä ajatuksen. Ja toinen motoristi odotteli. Niin, paperia ei jätet. Joo, se on aika tärkeä, jos tolleen on liikenteessä. Ja hyvä tietysti, että on kahdestaan liikenteessä, mutta jos käy, niin yli vaikka bensa loppuu tai tulee rattaan joku vika, niin toinen pääsee hakemaan jotain apua tai osia. Kyllä. Tolleen mahtuu tavaraakin. Me oltiin niin yhdellä paretta kahdestaan, niin tavaramäärä olikin vähän. Vähän painava lasti. Vähän painava lasti ja aika rajallinen määrä, mitä mahtuu sitten mukaan tavaraan. Täällä on tää hieno Audi edelleen. Eilen ujasteli, että on tommonen
Audi Coupe 80-luvun sporttiauto. Mä ehkä vähän kateistan noita brättikuskeja. Aika hienoa homma, että just ajella tämmösiä teitä. No, mä viile. Niin, mut sit just vetin se, että lämpötila niin kuin on. Siis kyllä tääkin vie menee, mut sit sataa, niin se on... Joo, sit sataa. Tulee niin kylmä. Sataa ja tulee, niin se on niin piho viimeistä. Sit kyllä pitäis olla tommoset sähkölämmitteisen kahvat. Niin. Koska sormethan tossa hommassa jääntyy. Tai sitten joutuu ajassa hirveen maksulla kumpuloilla ja sitten se ei ole enää kumpi hauska. Tässä oli tämmönen vinkki, missä ei mitään kaidetta. Sen verran pieni kudotus tuohon, ehkä ei edes kuole, niin ei jopa tuu kaidetta. Mitähän sen olisi näkyvän korkeuden tuossa niin samaan aikaan kuin tuon navigointi päällä? Se oli ihan kiinnostavaa. No 3 pistettä. Jotenkin tää varmaan näistä... Se näkyy tuolla. Näyttääks toi niinku, että me nostaa melkein 400 metriä jossain kohdalla? Ehkä mä en oskaan halunnut nähdä tätä ennakolta. Se on varmaan tän reitin niinku... Siis me ollaan 140 metrissä. Ja nostaa tästä koko ajan ylöspäin. Sitten tulee aika äkkinäinen toi. Ehkä siellä on joku tunnelilla. Niin, vaan sanon niin. Ah, mihin se oikein? Sä eli paljon jäikäsi. Siihen mä en kyllä lähtis kyllä monestakaan syystä. Tämä on aina sitten polkia sen orjallisuun. Varmaan. Se oli siellä. No, jukkirjainet tänne. Tää on se. Joo. Se ei ollut sen päätepysäkki. Että se lähtee sieltä, kun menee jonkin Osloon. Onko hieno paikka? Tuon mukaan pitäisi kohti hippas ottaa lisää vielä korkeutta ja sitten tulla kova alas. No niin, päästiin sitten jännittävien asioiden äärelle. Ja löysin navigaattoristakin tuon korkeusnäytön ja sitten jopa tämmönen käppyrä, mikä näyttää, että nyt aletaan noissa alaspäin ja aika jyrkästi. Eli käytiin tuossa 250 metrissä ja täältä nyt sitten lasketellaankin tuonne 100 metriin. Tämä on se sama tie, mitä meille eilen tultiin. Takaa ei tunnu ketään, niin voi mennä ihan omaan tahtiin. Tässä on nyt leveyttä ehkä vähän enemmän, mitä oli tuolla äsken. Tai se joko mahtuu niin. Nyt se on tavallaan sitten toisen kaistan ongelma väistellä, kun siellä on tuo leveys. Pitää hieno vetää moottorin pyörin, ei tuo muuta sanoa. Erilaiset on erilaiset moottorit. Oon. Silläkin omat hienoudet. Sieltä tulisi moottoripyörät. Täällä olisi mennä ohi. Sinne ei ole samanlaisia päivämattoja kyllä saavuta. Kyllä siinä enemmän sitä ympäristöä näkee ja kokee.
että siinä on koko ajan läsnä. Voin kertoa, että tässä auton köydissä on mukavampi ottaa torkut kuin moottorin päälle. No olematta joo. Joo, ei päälemättä. Kyllä sitä autoa edessä tässä voi tulittaa sitten kuunnella radioa ja kaikkea mukavasti. Ja on tämä navigointi paljon helpompaa. Mä toki nykyään saa aika hyviä noita navigaattoreita prätkäänkin ja saa telineitä kännyköille, että pystyy näkymään. Silloin ei vielä ollut koronajuttu. Ei tää nyt kyllä nyt tainnut niin paha ollakaan, mitä se eilen vaikutti. Turhaa huolehti. Näin on. Tää oli vähän yllättävää, et en ollut jotenkin ajatellut, että täällä olisi tämmösiä syheröisiä puristoteitä. Oletin, että tää on isoa baanaa, että tänne menee turistibussit ja muut, mutta... Mutta teitä ennenkin pysty osaa mennä. Mut voin nyt sanoa, että vaikka korkeassa paikassa ahistaisi, niin se ei ole kyllä niin kuin tekemättä. Ei ole estekäiden Nordcapissa, että kyllä, kyllä sinne pääsee. Ja sit jos toisinpäin ahtaat paikat ammoksuttaa, niin ei se tunneli päädy mitään ihan älytön on. Toki siitä lajista ei ole henkilökohtaista kokemusta. Kyllä tavalliset henkilöautot vähemmistössä liikenteessä. Suurin osa on kyllä matkailuautoja tai moottoripyöriä. Ja sitten niitä ehkä hieman pakkahulluja lenkkeilijöitä. Se on ollut tässä vielä. Me nähtiin, kun tuolta tultiin. Niin. Tässä oli se joku super. Tässä näin just. Nimi on iso, mutta on kauppa iso. Tästä iso kauppa muutamaan päivään. Vaarattiko Ice Bar? No aika arvokasta dieselyä. Ehkä ei tuosta nyt tohdittaa, kun meillä puoli tankkia on. Onpa muuten leveä ruutu, tai sitten meni kyllä kahteen topeeseen ruutuun. Mä en suu siitä. Mä en uskalla enempää.